Tässä on pyöräyttäen pistosta yksi versio. Tässä pistossa on yksi peukalosilmukka. Sen jälkeen neulalle poimitaan kaksi silmukkaa tavalliseen tapaan ja kolmas silmukka pyöräytetään. Neulan kärki pois itsestä päin. And this is one of the turning stitch variants. In this stitch there is one loop around thumb. Then you pick up two loops behind the thumb and a third loop which you pick up from back to front, needle tip pointing away from yourself. Oops. Two loops as usual and one loop from back to front, and then you finish the stitch as usual. One thumb loop, two loops onto the needle as usual, and a third loop is picked up from back to front, needle tip pointing away from yourself. Tässä pyöräyttäen piston versiossa on siis yksi peukalosilmukka. Peukalon takaa poimitaan ensin kaksi silmukkaa tavalliseen tapaan ja sen jälkeen vielä kolmas silmukka, mutta se poimitaan takakautta ja niin, että neula osoittaa poispäin itsestä. Sen jälkeen silmukka päätetään tavalliseen tapaan. Yksi peukalosilmukka, kaksi silmukkaa neulalle ja kolmas silmukka peukalon takaa poimitaan takakautta, neulan kärki pois itsestä.